Anni Hussi, fitnessmalli 2010 ja täyspäiväinen yrittäjä. Ollaan tällä hetkellä Hyvinkäällä ja me on menossa hampaiden valkaisuun Studio Dentille. Ikinä en ole hampaiden valkaisussa ollut, joten vähän jännittää, että minkälainen operaatio tulee olemaan, mutta ei muuta, mennään katsomaan ja eiköhän tästä hengissä selvitä. Hei, samanlainen. Tervetuloa hampaiden valkaisuun. Kiitos, kiitos. Nyt ensimmäinen juttu, mikä se tekee, niin annan sulle paperia täältä. Hyvin tuulipunan oikein, siis viimeisen päälle pois. Sen, minkä just laitoit tuolla pihalla. Onko sulla tullut mokola-asento siinä? On. Semmonen, joo. Niin nyt laitetaan tosiaan näitä suojauksia. Ensin tulee tämmönen suun auki, pitää avaa suu ihan auki. Ja pura hampaat yhteen. Noin. Ja sitten tästä tulee sitten paljon sinne suuhun tavaraa, että tää ei tosiaan ole nyt ensimmäinen. Sitten avaa suu ihan auki. Ja pure etuhampaiden kärjet yhteen. Ihan kärjet yhteen. Avaa ihan vähän ja pure yhteen. Noniin, nyt. Tää on nyt se asento, missä sun pitäisi sitten olla. Pure hampaat yhteen vaan silleen, että ne pysyy. Koko ajan. Joo, koko ajan joo. Irrotas vähän. Ja sit pure yhteen. Saan tuolta vielä tuon. Avas auki vielä. Tää ei oikein ihan auki sun. Ja sitten pure yhteen. Noin. Tuo pitäis saada tuo yksi täältä näin. Avas ihan vähän ja sit pure yhteen. No nyt. Siitä hampaat yhteen. Noin. Pystytkö pitää tälleen? Tää on se asento, missä sun pitää hampaat pitää. Nyt ne kaikki hampaat näkyy tasaisesti ja saadaan hyvä valkaisutulos. Eli tämmöisissä joudut olemaan ja mä laitan koston imurin uudestaan. Kaikki tästä on selvinnyt, ei tää niinku sillä tavalla niin vaativaa ole. Mutta joka tapauksessa niin vähän joutuu nyt asettumaan hetkeksi paikoilleen. Sitten seuraava vaihe on se, että tuon hampaiden ympärille kovetetaan tämmönen suojakalvo. Nyt on sitten ihan paikalla. Sitten ollaan valmiita siihen, että laitetaan se valkaisuaine. Tulee tää itse valkaisulaite, tää valolähde, joka sitten saa aikaan sen, että toi valkaisuaine, joka tässä hampaan pinnalla on, että toimii tehokkaammin. Tää on tietty aallon pituinen valo saa aikaan kemiallisen reaktion, joka sitten käytännössä nuo hampaat valkaisee. Sitten laitetaan tämä paikalle, pure hampaat napavasti yhteen. No, onko siinä kaikki ok? Hyvä. Sitten lähtee ensimmäinen 20 minuutin jakso. Pientä kuumotusta voi limakalvoilla tuntua ja joku ajoittainen vihlatu hampaatkin, mutta muuten ei pitäisi mitään kipua tuntua. Ja 20 minuutin päästä sitten
vaihdetaan tuo valkosuaine tuoreeseen ja se vaihto tehdään 2 kertaa tämän käsittelyn aikana. No, sitten kun hampaat yhtä. Noniin, nyt on sitten tehty valkaisu. Korjataan laitteet pois ja aletaan putsaamaan näitä aineita täältä. Sitten nostaa sut ylös, mutta nyt ei kannata vielä käyn mieleskellä sitä muuta. Avaa suuta auki. Tämä tästä näin ja sitten toi. Sitten pääset tonne lavuaarin ääreen. Lavuaarin ääreen puskuttelemaan vähän. No niin, tää tulee ihan kikateltua onnesta. Oho. Tapahtuiko mitään muutosta? No tapahtuu. Mä näytän ihan just heränneeltä. Niin se oli se suurin muutos tässä. Niin. Ei se siis hittaa. No niin. Nää on ihan... Täällä on vähän tavallaan vaaleita. No on, nyt on kun on jenkkihymy. No niin. Hei, kiitos ihan älyttömästi. Siis en ois voinut kuvitellakaan niinku tämmöstä tulosta, että tää on aivan huikee. No niin, hyvä, että olit tyytyväinen ja jos tulee jotain kysyttävää, niin ota yhteyttä. Ja hyvä. Kiitos paljon. pidetään lopputulos sitten vuosia eteenpäin. Kyllä. Samanlaisen. Aivan varmasti. No niin. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi moi. No niin, nyt on sitten hampaat valkastu niin kuin kuvasta näkyy ja toimenpide sujui just niin kuin pitikin. Kaikki meni täysin kivuttomasti. Meikäläinen veteli hirsiä siellä hammaslääkärin penkissä. Et hymyilyttää kyllä niin paljon, että varmaan suu repeää kohta. Ei se mitään, ainakin hyvän tuulisuus säilyy. Ei siinä, meikäläinen lähtee ajelemaan kohti Kouvolaa ja iltatreenejä. Suosittelen kyllä erittäin lämpimästi hampaiden valkaisua kaikille. Moi moi!